Haluatko luoda käyttäjätunnuksen WhatsAppissa puhelinnumerosi jakamisen sijaan? Tässä videossa näytän sinulle tarkalleen, kuinka määrität WhatsApp-käyttäjätunnuksesi uudella käyttäjätunnusominaisuudella. Avaa ensin WhatsApp-sovellus puhelimellasi. Jos käytät Androidia, napauta 3 pistettä oikeassa yläkulmassa ja valitse sitten asetukset. Jos käytät iPhonea, napauta asetukset oikeassa alakulmassa. Etsi nyt tilivaihtoehto ja napauta sitä. Näytä tiliosiossa käyttäjätunnus. Napauta täältä luo käyttäjätunnus. Anna nyt haluamasi käyttäjätunnus. Muista, että käyttäjätunnuksesi on oltava yksilöllinen, joten jos se on jo varattu, sinun on valittava toinen. Jos käyttäjätunnuksesi on vapaa, näet vihreän valintamerkin. Kun olet tyytyväinen käyttäjätunnukseesi, napauta tallenna vahvistaaksesi sen. Voit myös valita, kuka voi ottaa sinuun yhteyttä tai löytää sinut käyttäjätunnuksesi avulla. Siinä kaikki. WhatsApp-käyttäjätunnuksesi on nyt luotu onnistuneesti. Ihmiset voivat nyt ottaa sinuun yhteyttä käyttäjätunnuksellasi ilman, että heidän tarvitsee tietää puhelinnumeroasi. Ja näin voit asettaa käyttäjätunnuksen WhatsAppissa. Jos tämä video auttoi sinua, muista painaa tykkäyspainiketta ja tilata kanava. Kiitos.